Hei kaikki! Terveisiä Lidlistä. Tarkemmin sanottuna Vapaudenkadun Lahden Lidlistä. Päätin elää terveellisesti. Ostin porkkanoita, kun oli 1,29 per rasia. Maistelin tässä, että näissä on jotain outoa makua näissä porkkanoissa. Nämähän ovat aivan tällaisia näivettyneitä ja täältä pursuaa jotain nestettä. Maistoin tuossa tällaisia porkkanoita Lidlistä. Lidl on halpa, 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 Lidl on halpa. Fysikaalisesti, seksuaalisesti, löydä sun peppua hehumallisesti. Fysikaalisesti, seksuaalisesti, seikkaa sun peppua itsellisesti. On se halpa. Tää porkkana jäi syömättä, kun tässä oli jotain sellaista outoa makua. Tämähän näkyykin ihan tällaiselta. Tää on niinku tällainen kostea ja hirveä. Silloin muuten viimeinen kerta, kun mä Lidlissä. Söisittekö te, että Roskiksesta saa parempia porkkanoita? Ihan oikein, kattokaa nyt. Kattokaa. Tällaisia porkkanoita myydään Lidl myymälästä. Vittu! Kattokaa. Varokaa ihmiset sitä Lidliä. Ja täältä pursuaa jotain nestettä. Maistoin tuossa tällaisia porkkanoita Lidlistä. Laatua, vain Lidlistä. Lidl siis kusettaa. Eihän nää nyt tällaisia tummia saa saatana olla tässä matkan varrella. Eihän tässähän ei ole niinku mitään järkeä tässä touhussa, vai onko? Kattokaa. Kyllä nyt ihan oikeesti vittu. Ja sitä paitsi, no tässä oli ihan pakettimakso. Mitähän tässä lukee? On tässä niinku olevin ilme... Vittu noita on Israelista tullutta paskaa. Vittu jos mä olisin tän... Mä maistuukin kauheat paskalta. Tällaisia. Tässä on porkkanan laatua ala Lidl. Ja ei näitä porkkanoita voi saada. Minäpä muuten menen vaihtamaan tämän paketin ihan oikeesti saatanan satavarmasti. Mulla ei kyllä oo sitä kuittia tallessa. Mä maistelin tossa äsken, että maistuu kummalta. Ja kun täällä on valaistus, yleensä nää on kaikki tälleen, niin mä en sitä nyt huomannut. Mut tilanne on nyt se, että mä vaan nauroin kuvaa, mikä näkyy tuolla. Mut tällaisia porkkanoita.